Otan oikein paita pois, niin porukka niinku näkee. Tämmönen vittu, mikä vittu pelkkä velliperse on. 100 kiloa. Mä oon sitten ihan suitu itteni kanssa, kun nousoo 160 penkistä. Että vielä mennään saaressa 40. Nous 80. Saa nähdä. Paljon mä nostan. Tuu kattoo. Älä huutele chatissa. Ai 40 punnerusta. Ne 5 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 pikku tauko. 20. Ei oo muuten helppoa kännistää touhu. 21, 2, 2, 2, 3, 2, 4. Ei oo muuten oikeasti helppoa. Kun oikein niinku vetää näin päin se juttu. Mutta kyllä lähtee. 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 9, 3, 1, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 40. Saa vittu. Hyvä ettei vittu tajua.